vähän epäilyttää. No miten ois? Niin, no en tiedä, se nähdään kohta. Me haluttais tänne opettajista Kunsteinin Seppo. Ja Karjasu. Karjasu on se, joka myös painaa tuomareilla. Ja esityksen jälkeen tuomarit arvioivat, kumpi joukkue teki paremmin. Kuuntelet mun ääntä? No niin. Eräänä kauniina päivänä Tartsan, Jane, lähti keräämään omenoita kaukaa syvältä viidakosta, kun yhtäkkiä hän kuulee krokotiilin karjaisun. Hirveä. Huutakaa vähän. No niin, oikein pelo. Yhtäkkiä kuuluu hirveä huuto. Krokotiili hyökkää. Jane juoksee kauhistuneena puuhun pakoon. Kiljuu toisen kerran, huutaa apua Tarzanilta. Nyt on tuomariston aika päättää, että kumpi joukkue tämän voittaa. Ensimmäisenä rehtorin puheenvuoro. No niin, tässä nähtiin kaksi hyvin erilaista esitystä. Jos arvoisin abiturienttien esitykseen ensinnä menisin, niin sanoisin, että se oli kyllä todella hyvin huoliteltu, hyvin tehty. Ehkä tällaisia Hollywood-maisia vaikutteita. Oi se, joo. Yllättävää niinku tässä tuomariston puheenjohtajana kyllä päätetään, että apit vei tämän niinku 10-0, että